sä taas sekoilit? Vähän vaan testailin mitä Eetusta irtoaa. Se on huippukunnossa, ei sitä tarvitse testata. No niin, taktiikka sunnuntaina on seuraava. Ensimmäiset 4 kierrosta menee varmaan tiiviisti kasassa. Jos joku yrittää aikaisemmin irti, niin te ajatte ne kiinni. Suunnilleen 100 kilsan kieppeillä vauhti varmaan kiristyy. Jos siinä tapahtuu irtiotto, te lähdette mukaan. Reittihän on sikäli pirullinen, että skava loppuu jyrkkään nousuun. Teistä kumpikaan ei ole parhaimmillaan näissä, joten teidän pitää pyrkiä ratkaisuun hyvissä ajoin. Sinä vedät viimeisen kierroksen Eetua, ja sinä päräytät kuuluisella kirilläs irti 2 kilsainen maaliin. Koja häiritsee taka-ajajia. Teidän on pakko ajaa aggressiivisesti ja kimppaan. Ja sä sitten klaaraat kylmällä nousun, eikö se? Miksi se klaaraisi? Mikä vastaus toi on? Totta kai Eetu klaaraa. En mä sulta kysynyt. Totta helvetissä mä klaaraan. Kirillä liitosta on tulossa katsomaan sunnuntaina. Miksi keskeytit? Rupes vaan pistää. Ei saatana, mä en jaksa tätä enää. Sama aika kuin muut treenaa etelässä. Me sahataan pitkin Sipuota Mika ja Janin kanssa. Meidän on pakko hoitaa itsemme maajoukkueeseen. Tällä kaudella. Meillähän on kohtalaiset saumat. Kohtalaiset? Onko se sun asenteessa? Come on. Mikä sulla nyt oikein tuli? Eetu, mä haluan olla varma siitä, että jos mä ajan sun etees, niin sä oot kans tosissas. Totta helvetissä mä oon tosissani. Mä en halua ajaa koko loppuelämääni toisen eteen. Et tietenkään. Samassa sopassa me ollaan. Hoidetaan menoliput molemmille. Oona. Soittiko Eetu sulle? Joo. Sitä ei kohta mihinkään jatkaa tuolla sun ohjelmalla. Tää on vaan tilapäistä. Kohta se on huippukunnossa. Mä olin vaan bukannut meille illaksi kajakin. Voisinhan mä lähteä seuraksi. Kyllä mä pärjään yksinkin. Ei, kyllä mä voin lähteä. No, mikä ettei? Missä ja milloin? Seutuklubin majalla. Aselta. Selvä. Kuuntele, kun kaunis ääni. Muistuttaa vaihteiden sirinää. Mitä sä mietit? Sitä
Miten Eetu suhtautuu tähän? Teidän täytyy sopia väline. Se ei ole vaikka helppoa tämän jälkeen. Silti. Mä soitan sille heti aamulla. Kyllä mäkin voin soittaa. Ei, mä puhun ensin. Voiko mä oon niin onnellinen? Niin mäkin.